Hei! Electric Weekend 2-4. päivä elokuuta voi koskella Suomen hauskin ja paras sähköautotapahtuma. Katso lisätietoja Facebook-sivuiltamme. Electric Weekend. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Nyt ollaan Mikkelissä katsomassa sähkövenettä ja tää on kyllä ihan hauska juttu, koska mä en ole ainakaan ollut sähköveneen kyydissä koskaan, eikä paljon muutenkaan veneiden kyydissä, niin nyt päästään tutustumaan Valkama sähköveneisiin, mutta kerro nyt ensin vähän tarkemmin, että kuka sä oot ja mitä sä teet? Joo, kiitos. Minä olen Antti Siiskonen, Valkama Watercraftsin perustajia ja tässä toimin virallisesti tämmöisenä koeajajana, että vastaan siitä, että tuote toimii sitten loppuasiakkaille. Onko sinulla jotain muitakin rooleja ehkä yrityksessä? On tässä vähän hallinnollistakin roolia tullut sitten, että samalla toimin hallituksen puheenjohtajana ja mitä se on semmoinen yleismies Jantunen, että ne mitä sitten muilta tippuja jää, niin on sitten minun tontilla. Okei. No minkä takia pitää olla sähkövene? Kyllähän se, jos sille monia totta kai syitä. Syitä se on kiva, se on äänetön, se on hassu ja kaikkea tämmöistä, mutta niin kuin sähköautot tai vaikka sähkömoottoripyörät tai sähkökelkat. Mutta kyllä sillä on myös semmoinen niin kuin vakava puoli, että me ollaan pyritty tekemään, kun puhutaan täysalumiinisesta täyssähköveneestä, niin pyritään, että se on mahdollisimman ympäristöystävällinen, mahdollisimman tavallaan kestävän kehityksen mukaisesti rakennettu ja sitten toisaalta sen elinkaaren päässä se on niin kuin melkein 100% kierrätettävä. Joo, niin kuin on alumiinivene, niin kyllä. Sitten pystytään kierrättämään se runkokin. Kyllä. Alumiinivene, rosteria tai hapokestävää terästä, akustot 100% kierrätettäviä elinkaaren päässä. Ja lisäksi meillä on veneessä sitten, me ollaan pyritty rakentamaan tämmöinen, jos ajatellaan, verrataan perinteiseen veneeseen, joka vedetään kasaan ja sitten se on siinä, niin meillä tämä on rakennettu sillä tavalla, että se voidaan myös purkaa helposti. Okay. Ja se mahdollistaa niin sanotusti tämmöisen refitin, eli voidaan elinkaari päivittää venettä, asiakkaalle voidaan yliajan toimittaa, tavallaan akkuteknologia kehittyy, voidaan laittaa paremmat akut, voidaan se tavallaan uusia ja sitä kautta myös säästää sitten niin kuin luonnonvaroja ja resursseja. No, autoilussa on yleensä tulee tämä käyttökustannukset sit myöskin, jotka on paljon pienemmät kuin polttomoottoriautossa, niin onko veneessä sama juttu? Kyllä se on käytännössä sama asia. Meillä on veneellä, jos ajatellaan tekniikalla, niin huoltoväli on 5000 tuntia, joka, jos ajatellaan keskimääräistä veneilijää tänä päivänä muutamia kymmeniä tunteja kaudessa, niin käytännössä ikuinen. Okei. No entäs sitten niin kun ne polttoainekulut? Joo, varmaan se ei ole hirveän merkityksellinen. Totta kai se riippuu sähkön hinnasta, mutta jos me ajatellaan kulutusta, meillä on tässä 40-kilowattinen propulsio, meillä on 28 kilowattituntinen akku. Tarkoittaa niin kuin käytännössä sitä, että se käyttökerta maksaa, jos ajatellaan, se on siellä 10 sentin nurkilla vaikka sähkön hinta, niin puhutaan niin kuin tavallaan käyttökerrassa puhutaan sitten muutamasta eurosta. Joo, ja sitten paljon polttomoottorivene kuluttaisi samalla matkalla? No siihen en ota kantaa, että se on tietysti niin kuin, huomattavasti enemmän, jos näin sanotaan, niin kuin, mutta ehkä realistisesti, jos ajatellaan niin kuin sähkövenettä ja käyttökustannuksia, niin se ei ole se pääsyy, minkä takia sähkövene kannattaa hankkia, mutta ehdottomasti niin kuin tavallaan ympäristösyyt ja tämmöiset niin kuin luonnonvaroihin, niiden hyödyntämiseen liittyvät asiat. No, autoissa on aika monesti, kun tehdään ensimmäisiä sähköautoja, joku valmistaja, niin ne muuntaa sen polttomoottoriauton sähköautoksi, mutta onko tässä veneessä sama juttu, että onko tämä nyt niinku
alun perin ollut polttomoottorille tarkoitettu vai onko tämä suunniteltu jo ihan sähköveneeksi? Tämä on täysin suunniteltu sähköveneeksi. Se on just se juttu ihan samalla tavalla kuin autoissa. Että toki tavallisenkin veneen pystyy sähköistämään, mutta jos puhutaan sitten niin oikeasti, että se vene myös toimii, niin siinä on, sanotaan, se on monen osatekijän summa. Joo. Ja se kyllä pitää niin kuin lähteä ihan sieltä niin materiaalivalinnoista ja siitä rungon muodosta, sen sanotaan niin kuin koosta ja tilavuudesta, hydrodynamiikasta, tämän tyyppisistä asioista lähestymään sitä. Eli tämä on nyt niin kuin ihan Valkamalle suunniteltu tämä runkokin? Kyllä. Ja koko tekniikka tavallaan, se ei pelkästään runko, vaan no, sanotaan niin akkujen sijoittelu rungossa ja kaikki niin kuin, tavallaan tekniset ratkaisut, tilaratkaisut, mitä tahansa, kaikki on niin kuin suunniteltu sähköveneeksi. Niinhän nyt semmoinen pieni huomautus, että nyt ollaan täällä tehtaalla, mutta me mennään vielä vajelemaan tällä tuossa videon loppupuolella sitten, että tämä ei ole pelkästään tehdasvierailu, vaan päästään myös ihan fiilistelemään sitä venettä. Mutta miten tässä rungossa nyt sitten, miten tämä eroaa? Mä oon ihan maakrapu, niin mä en osaa nähdä tässä mitään eroa. Joo, se ei ole tavallaan silmällä nähtävissä, se tosiaan tulee sitten sen kokemisen kautta, kun päästään vesille. Mutta sanotaan, että me puhutaan, että tämä on pieni suuri vene. Eli jos ajatellaan vastaavan kokoista, meidän kokonaispituus on 5,5 metriä, joka on tavallaan verrattain pieni veneeksi, mutta me puhutaan, että se vastaa 6,5 metrin veneen tiloja. Eli tavallaan se tulee sieltä hydrodynamiikasta, että on hirveän tärkeä, että se vene on, kun puhutaan yksirunkoisesta liukuvasta veneestä, että se on suhteellisen pieni, koska se kasvaa tavallaan se niin kuin energian tarve niin nopeasti kuin runko kasvaa. Jos me mennään 6-metriseen runkoon, niin se tuplaantuu. Mennään 7-metriseen, niin se melkein nelinkertaistuu. Ja tämä tekee tavallaan siitä niin kuin liukuvan sähköveneen valmistamisesta haasteellisen. Ja nämä on niin kuin asioita, mitä meillä on huomioitu sitten niin kuin teknisesti, että siitä saadaan kuitenkin niin sanotusti riittävän tilava sitten niin kuin meillä tämä on rekisteröity 5 hengelle, CE-sertifioitu 5 hengelle ja päästään sitten kuitenkin sanotaan niin kuin 25 solmun liukunopeuksiin. No mitäs tämä painaa? Kokonaispaino riippuen vähän nyt konfiguraatiosta, mutta tämä on siellä 850 kilon huitteilla noin suurin piirtein, joka on siis akkujen kanssa? Akkujen kanssa. No se ei kyllä kuulosta kovin paljon. Kyllä, ja se on juuri se juttu, että siinä on tavallaan se niin kuin rungon vedenvastus, hydrodynamiikka, tavallaan drag rungosta ja se massa. Niin siitä tavallaan tulee se ominaiskulutus. Meidän veneellä päästään semmoisen 25 kilowatin ominaiskulutukseen liukunopeuksilla, jolloin päästään niin kuin reilun tunnin. Meillä on nyt tässä 28 kilowattituntinen akusto, niin päästään siihen reilun tunnin matkaan, rangeen, sitten liukunopeuksilla 18-20 solmua. Paljon se on kilometrein tunnissa, kun mä en tuota solmuja osaa. Noin 40. Eli noin 40 kilometriä pääsee sitten myöskin. Kyllä. Ja toisaalta sitten taas, jos puhutaan esimerkiksi vetoistelusta, hitaista nopeuksista 3,5 solmulla, eli jos puhutaan 6-7 kilometriä tunnissa, niin päästään puolitoista vuorokautta. No se on jo ihan riittävästi. Kyllä. Ja aina pääsee kotiin. Myös sitä niin kuin nauretaan, se on tietyllä tavalla se on niin kuin sisäänrakennetty tavallaan tämä tämmöinen Limp Me Home-tyyppinen ratkaisu, että aina pääsee nilkuttamaan kotiin, koska se akku tavallaan sitä mukaan, kun sitä tietysti käytetään ja virta vähenee, sitten pakottaa ajamaan hiljempaa ja sitten käytännössä pääsee aina kulutus putoaa tietysti hirveästi. Paljon muuten nyt tämän trailerin päällä tämä painaa, millaisen sähköautolla tätä voisi vetää? Siis minä vedän itse Tesla Yllä, eli tämä on tulee niin kuin 3500 kiloa auton kanssa niin kuin yhdistelmäkokonaispainoksi. Niin, eli sehän on aika tonnisatainen trailer. Eli B-kortilla pystyy vetämään. Just näin. Joo, se on tärkeää. Niin, eli moottori on nyt sitten ilmeisesti tässä ihan kokonaan, että tuolla ei menee sisällä mitään. Kyllä, eli käytännössä tiettyjä sähköbokseja, mutta siis kaikki moottorin toiminnot tai propulsiojärjestelmän toiminnot on tässä. Eli tämä on 40 kilowattinen huipputeholtaan oleva propulsio ja tämä on täysin sähköinen. Kun puhutaan niin kuin täyssähköveneestä, niin me tarkoitetaan sitä, että myös kaikki niin kuin ohjaus
kaikki siihen liittyvät järjestelmät on täysin sähköisiä. Eli se on kanväylä ohjattu. Meillä on tämä on pod drive, eli podi, tämä alakerta kääntyy 180 astetta. Kyllä, siitä menee katki ja se kääntyy molemmille puolille 90 astetta. Ja sekä trimmaus että ohjaus, kaikki on sähköisiä. Okei. Ja se mahdollistaa sen, että erittäin ketterä nähdään vesillä sitten vähän ajan kuluttua. Ja toisaalta se mahdollistaa sen, että me pystytään tuomaan jatkossa päivityksiä yli ajan, että esimerkiksi seuraava päivitys, mitä meille tulee, on tämmöinen, puhutaan tämmöisestä skyhookista, eli taivasankkurista. Joo. Eli napista painamalla tämä kone pitää veneen siinä paikalla, mihin se on. Se on vähän sama kuin noissa mun droneissa, että kun päästään irti, niin se pysyy siinä. Juuri näin. Niin tämmöisiä me pystytään tuomaan, mikä on täysin, jos ajatellaan veneen kokoluokkaa, täysin poikkeuksellista. Niin kuin tässä koko luokassa. Nämä on niin kuin asioita, mitä sähkö ja sähkövene mahdollistaa. Okei. Eli tämä kääntyy 90 astetta niin kuin toi on nyt maksimi? Ei, se kääntyy ihan liikaa. Okei. Joo, no se on aika paljon. Kyllä. Mutta miksei se sitten käänny kokonaan ympäri, että voisi pakittaakin vai tarviiko? Liittyy tekniikkaan. Joo, siis totta kai tietysti suuntaan voi vaihtaa. Se liittyy sitten tekniikkaan, että sitä ei pysty täysin pyörittämään ympäri. Joo. Ympäri, mutta joka tapauksessa tarjoaa hyvin niin kuin helpon hallittavuuden, jos näin sanoo, että se on kiva ja ketterä ja helppo. Joo. No onko täällä mitään huoltokohteita sitten? Ei, se on täysin huoltovapaa, eli kyllä huoltokohteet on tietysti tiettyjä niin kuin uhrianodit, että suolaisessa vedessä erityisesti jonkun verran kuluu ja ne on vaihdettava tarpeen mukaan, mutta muuten niin kaikki on niin kuin mitä on, niin on kestovoideltu ja ei tarvii minkäänlaista huoltoa. Joo, sitä mä oon aina ihmetellyt noissa polttomoottoriveneissä, kun eikö se pakoputkihan tulee tänne veden alle? Se tulee potkurinavan läpi, joo. Niin on vielä potkurin läpi. Joo. Että siellä niinku savustetaan niitä kaloja sitten ihan huolella. Kyllä. Joo, kaikki epäpuhteudet jää tavallaan, kaikki jää veteen, vesistöihin. Kyllä. Ja sitten ei ole vielä, tietysti polttomoottorissa on, sanotaan niin kuin, rajoitukset on hyvin maltillisia, eli nehän on niin kuin teknisesti, jos verrataan automoottoreihin, niin hyvin kehittymättömiä. Joo. Aivan, joo. No niin, nyt hypätään sitten tänne veneen kyytiin ja ulkona sataa ihan hulluna, niin ihan sopiva nyt täällä olla sisällä. Olla sateen suojassa, joo. No onko tällä veneellä joku tyyppi? Joo, me istutaan nyt Valkaman Picnic Cruiserissa. Joo. Ja tarkoittaa sitä, että ehkä se kohderyhmä on semmoinen niin kuin pieni perhe, 2 aikuista, 2 lasta. Ja ajatus on siinä se, että päästään ja lähdetään vesille viihtymään. Joo. Ollaan perillä, kun otetaan köydet irti. Mehän ei pystytä kilpailemaan vielä, jos me ajatellaan sitä polttomoottorivenettä, niin siinä rangeissa. Mutta missä me pystytään kilpailemaan, niin sähkö tarjoaa meille muun muassa sähkökeräämisen grillin. Joo. Eli tässä on niinku V2L tavallaan, että voi käyttää akkua myös muuhun. Kyllä. Ja se on niinku se tavallaan se ajatus, että jos ajatellaan sähkögrillin kulutusta noin kilowatti, niin se on niinku paljon veneessä, mutta se ei sähköveneessä haittaa, koska meillä on niinku riittävästi akkua käytettävissä, niin sillä ei ole niinku käytännön merkitystä. Joo. Ja sitten meillä on tietysti jääkaappi ja siellä on meillä on pakastin toisella puolella, eli me pystytään säätämään -20 astetta +5, että saa kaikki jäätelöt mukaan tai makkarat mukaan reissuhoidarin tarpeet. Meillä on HiFi-stereojärjestelmä. Kaikki tämä tavallaan niin kuin mahdollistuu sähköllä. Joo. Nämä on niitä semmoisia pikkusia nyt sitten niin kuin lisäjuttuja mitä niin kuin se sähkö mahdollistaa ja mitä sitten me, jos ajatellaan kilpailijoita tai ajatellaan tämmöistä perinteistä polttomoottoritekniikkaa, niin ei ole mahdollista. Niin eli jos sä haluat jääkaapin polttisveneeseen, niin sä tarvitset jonkun kaasun tai... Monesti, jos oikeasti halutaan sitten toimiva ratkaisu, niin se pitää olla joku muu se niin kuin energianlähde tai se pitää olla sitten isommissa veneissä esimerkiksi generaattori sitten rumpsuttamassa, joka tekee sähköä. Joo, okay.
Eli nämä on nyt semmoisia juttuja, mitä tässä koko luokassa ei ole niin kuin käytännössä. Okei, no missä se akku nyt sitten on, kun ei täällä näy mitään? Joo, akku on viety tänne, akkutila on meillä, me puhutaan tästä keskisaarekkeesta, niin sen alle. Eli käytännössä akku ei ole nähtävissä missään, vaan se on piilotettu tuonne suojalevyjen alle. Se tulee noin 5-10 senttiä tämän turkkitason yläpuolelle kokonaisuudessaan. Mutta onko se niinku semmoinen tuossa keskellä vaan? Se on keskellä venettä pilssiin upotettuna, eli niin keskiveneessä mahdollisimman alhaisessa, mahdollisimman syvällä ja mahdollisimman alhainen painopiste. Se on erikoisvalmistettu se akku meitä varten. Tehdään tässä naapurissa Aurora Powertrains ihan seinän takana. Sieltä tulee meidän akkumoduulit. Meillä on siellä 2 pötköä ja 3,5 kilowattisia moduuleita ja siitä tulee sitten tämä meidän 28 kilowattin akku. Eli onko se sama akku, mitä käytetään siinä Auroran moottorikelkassa? Moduulit on samoja. Joo. Eli eri konfiguraatio. Joo. No mitäs nuo hallintalaitteet sitten, onko niissä jotain? Joo, eli ero tietysti siltä osin huomattavasti niin sanotusti perinteiseen veneeseen, eli kaikki hallintalaitteet on sähköisiä. Eli tosiaan ruori on täysin sähköisesti ohjattu. Se voisi olla, jos asiakas haluaa esimerkiksi joystickin, niin se voi olla ihan yhtä hyvin se ohjaus voi olla joystickilla. Ja samoin tietysti kaikki muut toiminnot, kaasu ja trimmit kaikki toimii kanväylä ohjauksella. Periaatteessa tarkoittaa sitä, että ei me välttämättä tarvittaisi esimerkiksi ohjauspulpettia ollenkaan. Niin, voisi kännykällä ohjata. Esimerkiksi. Okei, selvä. Vene on koko ajan, kun virrat on päällä, niin se on pilvessä tai kytkettynä palveluihin, eli pystytään ihan samalla tavalla kuin sähköautoissa niin tuomaan päivitykset sitten ilman kautta. Mutta sä mainitsit sen, että se voidaan mahdollisesti pitää paikallaan. Mikä se oli se toiminnan? Joo, taivasankkuri. Taivasankkuri, niin. Joo. No onko se niinku mahdollista sitten laajentaa sitä, että jos sä oot ottanut siellä saaressa vähän miestä väkevämpää enemmän kuin laki sallii, niin sitten tietokone ajaisi sut takaisin kotiin? Se on varmasti sanotaan, teknisesti toteutettavissa, mutta tuohon tietysti ei oteta kantaa siihen, sanotaan meriliikennelaki ottaa kantaa, että siis aluksellahan tulee nykyisen lainsäädännön mukaan olla päällikkö. Okei. Mutta se ei ota kantaa siihen, että missä se päällikkö on niin, ja kuka jos se on jossain valvomossa. Eli periaatteessa, jos vastaus tuohon kysymykseen, että tulevaisuudessa on mahdollista. Joo. Okei. Mutta me emme ota siihen kantaa. Joo. No täällä on nyt kierroslukumittari ja joo, sinne muuta. saa sitten tuotua tärkeitä tietoja akun varaustasosta, suunnasta, nopeudesta. Sitten on merikartat siellä niin integroituna ja tulee sitten sijainti sitten kartalla ja ynnä muuta että ja nämä on täysin sitten räätälöitävissä sitten. Miten me päästään siihen takaisin siihen? Vaikka jakaa sitten dashboardin. Me ei nyt saada sijaintia tähän näin, kun se ollaan täällä hallissa että saadaan kyllä kepsillä sieltä, kun tullaan sieltä pois. Niin, eli tämä ei nyt tietenkään mitään rangea näytä, vai näyttääkö? Että se näyttää vaan akun varaustilaa. Se pystyy laskemaan periaatteessa myös niin kuin oletettua rangea, mutta tietysti se on suhteutettuna aina nopeuteen. Eli sehän tietysti niin kuin veneessä on erilaista. Niin. Että se kulutus, se kulutus hitailla nopeuksilla versus sitten tämmöisellä niin kuin liukunopeudella, niin siinä on tietysti huomattava ero, että se on niin kuin monikymmenkertainen tavallaan se kulutus. Joo. Ja tästä johtuen tosiaan niin meillä se range on hitaissa nopeuksissa alle 3,5 solmua, niin me puhutaan tosiaan niin kuin yli 100 mailin, eli puhutaan noin 200 kilometrin rangeista. Joo. Ja toisaalta sitten liukunopeudella, kun mennään sitä 20 solmua, noin 40, niin puhutaan siitä niin kuin 35-40 kilometriä. Niin, eli se on vähän sama kuin talvi vaikuttaa autoiluun, niin tässä sitten nopeus vaikuttaa vielä enemmän. Huomattavasti enemmän, kyllä. Ja se on niin kuin se suuri haaste, on tosiaan se niin kuin range
liukunopeuksilla, Joo. kohtuullisen kovilla nopeuksilla. Eli niin kun sanotaan nyt, että se ei ole mikään ongelma tehdä uppomarunkosta sähkövenettä. Ja se on jopa niin kuin tänä päivänä tavallaan se ongelma jo niin kuin ratkaistu. Joo. Ja siihen löytyy vaihtoehtoja. Mutta tosiaan se nopea, liukuva, yksirunkoinen sähkövene, niin se on se, mikä on niin kuin meidän juttu. Joo. Ja mikä me ollaan mielestä ratkaistu. Joo. No voiko tätä saada semmoisen, että tässä olisi joku kajuutta, että voisi nukkua? No vastaus kysymykseen siis varmaan sekin on mahdollista. Joo, okei. Se oli mystinen vastaus, mutta... Jos vähän avataan niin kuin sitä, meillähän on tästä niin kuin, tällä hetkellä meillä on 3 malliversiota. Me ollaan tosiaan tässä Picnic Cruiserissa, sitten meillä tuolla näkyy, niitä asiakkaille luovutetaan ensi viikolla, taitaa olla, niin on tuommoinen Fish-malli ja siellä on sitten kalastajille sumppua ynnä muuta niin kuin suunniteltu siihen vetouisteluun, heittouisteluun. Ja sitten meillä tulee itse asiassa tässä keskellä on ensimmäinen mallisarjan, puhutaan niin sanotusti Harbor Masterista, eli tämmöinen voisiko sanoa niin kuin enemmän työkäyttöön ajateltu malli ja siinä sitten se on niin kuin enemmän tämmöisen NS-viranomaiskäyttöön ja tosiaan niin kuin ammattikäyttöön tarkoitettu. Joo. Tavallaan niin kuin vaan tulee mieleen tästä, että kun tässä voi nyt käyttää akun energiaa tähän asumiseenkin, niin voisi hyvin ajatella, että sitten se olisi aika mukava, siellä saisi lämmöt ja muut sinne. Kyllä. Tietysti me ollaan jonkun verran, se mysteerivastaus, niin siinä, että me ollaan tietyllä tavalla tässä rungossa sen mitoituksessa kiinni, eli ne pitää tehdä tietyllä tavalla tämän niin kuin veneen pituuden ja koon ehdoilla ne ratkaisut. Että se on niin kuin tavallaan rajoittava tekijä. Mitä tuolla keulassa sitten on, kun siellä on tuommoinen selvästi korotettu? Joo, ja se on siis, siellä on kellukevaahto, eli meidän vene, CE-sertifiointi vaatii, että alle 6-metrinen vene tulee olla myös vedellä täytettynä kelluva. Okay, ja se on yksi semmoinen iso juttu meillä, taas jos verrataan kilpailijoihin muihin, niin se on kohtuullisen haastava ratkaista, koska meillä on kuitenkin verrattain painavat akut, verrattain painava moottorijärjestelmä. Ja sitten takana on varmaan myös sitä. Joo, eli kelluketta meillä on kaikkialla tavallaan oikeastaan mikä ei näy, niin siellä on sitten turkitason alla vaahtoa tai tämmöisiä. Onko tässä joku, mitä nämä kankaat on? Joo, eli meillä on tämä niin ratkaisu, halutaan tietysti pyrkiä optimoimaan tiloja, niin meillä on tämmöiset kuljetuspussukat täällä, niin tänne saa sitten tavaroita laitettua ja sitten Fish-mallissa on pitkät, että sinne mahtuu esimerkiksi vavat sitten. Eli tämä on osa niin kuin tavallaan sitä kokonaisratkaisua, kun meillä tämä rakenne tämä ei ole kaksikuorinen, vaan yksikuorinen tämä vene, niin pystytään sitten hyödyntämään tilat sitten niin kuin optimaalisesti. Joo. No niin, nyt tässä meillä on sitten tämä akku. Kyllä. Siinä se on niin kuin kaikessa yksinkertaisuudessa tai monimutkaisuudessaan. Eli meidän akusto koostuu 28 kilowattituntia, koostuu niin 8 3,5 kilowattin moduulista. Joo, eli tämä on niinku yksi moduuli. Joo, siinä on yksi moduuli. Ja sitten nämä on varmaan jäähdytys. Siinä on jäähdytys tai lämmitys. Siellä, kyllä, ja sitten siellä on nyt tosiaan nestejäähdytteinen, nestelämmitteinen jäämin, niin sitten siellä on niin kuin niiden noiden kennojen tarkkailua. Eli tämä on nyt se koko mötikkä, aika pieni se Kyllä, se on aika kompaktia, mutta toisaalta sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä painaa sen 150, vähän reilu 150 kiloa nyt sitten kokonaisuudessaan. No ei sekä kuulosta kovin pahalta. Ja sitten tämä tulee sitten johonkin vedenpitävään koteloon varmaan. Tämä on itsessään vedenpitävä. Tämä on itsessään kaikki moduulit? Kyllä. Okay. Joo, että tämä on niin kuin IP68 luokiteltu sitten niin koko paketti. Eli tämä vaan nostetaan tällaisena sinne veneen? Käytännössä. Siis tämähän on niin kuin melkein sen polttomoottori veneen tankin kokoinen. Kyllä, ja onkin. Joo, siis kyllä hyvin pitkälti. Sanotaan, että tämä on varmaan niin kuin 100 litraa. Joo. Tilavuudeltaan sitten. Ja sitten taas toisaalta se moottorikin on paljon pienempi. Niin kyllä. Joo, ja siitä se tietyllä tavalla tulee, mutta se on niin kuin optimointia niin kuin tietyllä tavalla, että se pitää olla balanssissa se akun koko
Joo. ja ylipäätään niin kuin veneen paino, Joo. moottorin teho, kaikki, jotta se on niin kuin mahdollista. Joo. Se helposti sitten se paino karkaa jos niin ruvetaan laittamaan niin akkuja liikaa. Joo. No millaiset latausnopeudet? Onko tässä yleensäkin sitten tuossa veneessä pikalatausmahdollisuus? Joo, eli meillä on ihan samat latausmahdollisuudet kuin sähköautoissa, eli 11 kilowattia AC ja sitten on 40 kilowattia on CCS. Joo. Ja se on niin kuin rajattu, se on suurin piirtein suhteessa nyt akun kokoon, että kun on 28 kilowattituntia akku, niin pystytään sitten noin 40 kilowattilla järkevästi lataamaan. Joo. Ja nyt tämä on siis Aurora Powertrains tekee tämän, eli samoja moduuleja käytetään nyt siinä Aurora E-Sled-moottorikelkassa. Juuri näin. Eli vähän eri konfiguraatio, mutta aivan sama moduuli. Aivan. Tai jos verrataan, niin kuin miten tämä eroaa auton akusta, niin auton akkuhan on leveä, pitkä flätti, koska se sopii järkevästi, se on järkevä. Sillä saadaan autossa painopiste alas ja niin kuin mahdollisimman paljon tilaa matkustamoon. Mutta semmoisen akun käyttäminen veneessä nostaa huomattavasti sen painopistettä. Okay. Sen takia tämä on niin kuin meille optimaalinen, koska tämä menee syvälle veneen pilssiin. Sillä me saadaan hyvin paljon matalampi painopiste ja sitä kautta paljon paremmat ajo-ominaisuudet. Se on paljon turvallisempi ja niin kuin mukavampi ajaa. Joo. Ja siis nämä akutko kasataan tässä tilassa vai? Kyllä. Kyllä. No niin, nyt ollaan täällä akkumoduulien kasauspisteellä ja kerro nyt ensin, että kuka sä oot? Joo, mä oon Aurora Powertrainsilta Kaukosen Antti ja mä vastaan täällä Mikkelin päässä tästä akkutuotannosta ja sitten tulevaisuudessa myös tuosta meidän sähkömoottorikelkkavalmistuksesta. No miten nyt sitten toi akkumoduuli kasataan? Mitkä ne työvaiheet? Me ei nyt voida näyttää, mutta voidaan kertoa. No se ruvetaan kasaamaan meidän sitten tuolta tilatusta akkukennoista ja ne laitetaan sitten kasaan semmoisella erinäisillä työvaiheilla ja sen jälkeen tämmöisellä laserhitsauskoneella, mikä on ihan räätälöity meitä varten ja meidän tuotetta varten, niin sitten hitsataan 3 eri vaiheessa sitten itse moduuliksi. Okei. Ja ne kennot oli sellaisia pusseja, sen mulle näytitkin, mutta mä en taas saa näyttää. Kyllä, joo. Että siellä on ihan litiumionin kennot, NMC-kennot ja pussikennoilla on sitten siellä meillä. Mikkelissä on ruvettu joka tapauksessa, nyt jo ensimmäiset on hitsattu täällä ja tuotanto on käynnistynyt sitä myöten. Joo, koska moottorikelkat tulee tänne? Toivotaan, että meillä olisi elokuussa, niin ruvettaisiin kasaamaan sitten moottorikelkkoja täällä. Niin, mitä tämä levy on, mitä tässä on käytetty? Tämä ei ole mitään vaneriin. Ei, se ei ole vaneriin, vaan se on tämmöinen, se on kierrätys ODPE-levyä, muovilevyä, tosiaan kierrätysmateriaalista ja se on tämmöinen kennolevy, eli sillä lähdetään siitä, se on painaa ehkä tai alle puolet, noin 40% vastaavan vanerilevyn painosta, eli sillä pyritään tietysti niin kuin säästämään painoa lähinnä ja se on jäykkä samalla. Ja siis ilmeisesti tämä alumiinirunko tulee jostain alihankkijalta teille? Se tulee jo meiltä, niin tällä hetkellä alihankkija tuottaa rungon meille ja se on niin kuin meille suunniteltu, tai me ollaan suunniteltu tämä. Tulevaisuudessa meillä on täällä valmiina tuolla hitsaamo, eli meille tulee tämmöinen robottihitsausasema, jossa nämä vedetään sitten automaattisesti robottilinjastolla. Okei. Kuinka paksua alumiinia tämä on? Se on 3 millistä. 3 millimetriä. Voiko tällä sitten jäissäkin ajaa? Voi, on se laajettu. Sanotaan näin, mutta ei tietysti nyt suoraan oteta kantaa olosuhteisiin tai käyttöympäristöön, mutta sinällään sähköveneet, meidän akustohan on jäähdytetty ja lämmitetty, eli se mahdollistaa ympärivuotisen käytön, joka sään käytön. Niin miten tämä lataushommelit sitten onnistuu tällä? Onko tässä pikalatausta? Joo, ihan samalla tavalla kuin sähköautoissa, eli AC 11 kilowattia ja 40 kilowattia on meillä sitten CCS-latausteho. Joo. Se on tavallaan suhteutettuna sitten tähän meidän 28 kilowattitunnin akkuun. Joo. Missä se latausportti on? Joo, niin latausportti on täällä penkin alla vähän piilossa. Niin. Joo, sieltä löytyy. Joo. No onko Suomessa nyt pikalatauspisteitä vielä yhtään veneillä? Ei.
Ja sanotaan, niitä on, vai onko Nauvossa, tai ainakin jossain on tämmöinen väliaikainen piste ollut käsittääkseni, mutta nyt voi helpottaa, että on tulossa. Että ensi kaudeksi jo tiedetään, että esimerkiksi meillä täällä Mikkelin alueella, niin täällä on Mikkeliin ja Puumalaan on tulossa pikalatausasemia ja muita sitten niitä AC-latauspisteitä myös. Joo, ja paljon niin kuin vesiteitse on Mikkelin ja Puumalan välinen matka? Se on noin 30 mailia, tulisiko sitä 35 mailia taitaa tulla. Että tällä olisi mahdollista. Kyllä periaatteessa joo, jos siinä matkalla on latauspiste, niin onnistuu. Joo. No onko mitään aurinkopaneelivaihtoehtoja? Ei, että se ei tavallaan, siis veneessä, meillä kun puhutaan nopeasta veneestä, niin se kulutus on kuitenkin sen verran suuri, että sillä ei ole niin kuin, tavallaan niin aurinkopaneelin latauksille ei ole merkitystä sinällään. Ja toisaalta sitten jos ajetaan hiljaa, niin se kuluttaa niin vähän, että sitä ei tietyllä tavalla sitä latausta siinä päivän aikana tarvita. Niin, joo. Mutta meillä on tulossa tähän nyt sitten, niin lanseerataan puhutaan tämmöistä ylipäätään niin veneilyn ekosysteemistä, niin ei pelkästään vene, vaan meillä on tulossa puhutaan tämmöistä havenista, venetelakasta, eli kelluva lataus- ja säilytysratkaisu, ja siinä on päällä aurinkopaneelit, me saadaan siihen 5 kilowattinen järjestelmä siihen päälle, eli tarkoittaa käytännössä sitä, että sitten asiakkaalla on aina niin kuin täysin tavallaan riippumaton systeemi tarjolla ja siellä vene säilyy puhtaana sekä alapuolelta että yläpuolelta. Niin, että se nostetaan sitten? Kyllä, se kelluu se telakka ja se nostetaan vedestä sinne. Selvä. No yksi iso asia vielä lataukseen tietysti, mikä on huomattavaa, niin tämähän on V2G-yhteensopiva, eli meillä on tämä toimii jo ja meillä on tuolla itse asiassa tuommoinen Intercontrolin 11 kilowattinen V2G-laturikin. Sanotaan sille loppuasiakkaalle voidaan tarjota ratkaisu, jossa hänen veneensä toimii myös Saarimökin sähkö. Juuri näin, että voi käyttää itse tai sitten tietysti ruuhka-aikoina tai kalliina aikoina myydä sitä verkkoon. Joo, mutta tosiaan tuommoinen saarimökki niin olisi aika kätevää, kun tällä pystyisi sen sähköistämään. Kyllä. Eli onko tässäkin, onko täällä pistorasioita, ihan sukopistorasioita, että pystyykö käyttämään? Joo, meillä ei tässä veneessä ole, mutta on täysin mahdollista. Eli saa sukopistorasiat myös että ne ihan samalla tavalla kuin grillihän on 230. Joo. No lähdetäänkö me sitten ajelee? Tai meidän pitää ensin varmaan vähän tässä jumpata, että me saadaan tämä vene tonne jonkun vesistön äärelle. Me ollaan totuttu sitä vetämään, eiköhän se tuosta onnistu. Ja kai me sähköautolla vedetään. Totta kai. No niin, hyvä. No niin, nyt ollaan sitten lähdössä koeajolle. Puhutaanko ajettavuudesta ensin? No joo, me sanotaan niin kuin lähtökohtana meillä veneen suunnittelussa on ollut tietysti niin kuin ykkösenä ehdottomasti turvallisuus. Joo. Et kyllä niin kuin vene, on se nyt sähkövene tai mikä tahansa, niin pitää niin kuin lähtökohtaisesti olla turvallinen. Se on niin kuin se ykkösasia ja se tulee sitten monta eri kautta. Ja yksi on ehdottomasti sitten niin kuin ajo-ominaisuudet. Eli meidän vene on suunniteltu erittäin turvalliseksi, se on korkeallakin nopeuksilla niin kuin ajettavuudeltaan, hallittavuudeltaan määrätietoinen, se on ennustettava ja kovassakin kelissä erittäin turvallinen. Ja siinä on iso osa sillä sähköisyydellä, että yksi asia on se, että akut tuo veneeseen sopivasti painoa, ne on veneen keskipisteessä. Että ei ole niin kiikkerä. Ja se ei ole kiikkerä, se vie, kun ne on syvällä pilsissä, niin painopiste on alhaalla ja nämä kaikki tavallaan tuo sille sen niin kuin turvallisuuden ja toimivuuden. Joo. Sitten meillä on turkkipinta, eli lattiataso on hyvin alhaalla. Se on vesirajan alapuolella, jolloin myös niin kuin, tavallaan sisälaitakorkeus ollaan saatu
erittäin niin kuin korkeaksi tämmöisessä veneessä ja sitä kautta turvallisuutta. Joo. Veneessä kiertää paksut kaiteet joka puolella, aina saa kiinni. Jos vene kallistuu, niin ei tule tämmöisiä tavallaan, tai jos tulee yllättäviä tilanteita, niin saa aina jostain kiinni. Nämä on kaikki niitä tavallaan niin kuin turvallisuuteen liittyviä juttuja. Joo. Sitten tietysti se sähköpropulsio, meillä on 40 kilowattia teho, se tuo tähän veneeseen, se on aika sähäkkä kulkemaan, pystytään tekemään tiukkoja kurveja ja silti säilyttämään hieno ajettavuus. Okei. Lähdetään tästä, kun satamasta ajetaan ulos, niin laitetaan sitten vähän vauhtia, niin päästään niin sanotusti tunnelmaan. Niin, että tässä on nopeusrajoitus tässä satamassa. Joo, lähdettiin tästä vaan tuosta. Ja nyt mennään siis 4, onko tämä nyt 4 solmua? Joo, 4 solmua nyt vauhtia. Sitten voidaan lähteä varsinaisesti matkaan. Mut kyllähän tästä kuuluu ääni. Joo, kyllä tietysti teho tuo, että sähkömoottorin pienen niin kuin, tavallaan äänen tuo, että tietää, että liikutaan kuitenkin. Joo. Nyt mennään semmoista 20 solmua. Tää on niin kuin mukava matkavauhti tälle veneelle. Ja matka taittuu ja sanotaan, että noin niin kuin järkevällä kulutuksella. Joo. No näet sä sen kulutuksen jostain nyt täältä? Me ei tästä nyt nähdä sitä itse asiassa, mutta se on siellä 25 kilowatin paikkeilla tällä hetkellä. Joo. Ei ole nyt kovin paha tää tuuli tai aallokkokaan meille. Että... Keli on nyt lempeä kyllä, että tää on niin kuin sanotaan, että tykkää kovemmasta kelistä, mutta sitähän me ei voida valita. Niin. Sitten jos tosiaan niin kuin halutaan vähän tempuilla, niin tavallaan se, että tämä vene käyttäytyy loogisesti, kun lähdetään tekemään muuttia tämmöisiä, niin tämä on niin kuin huomattavaa tavallaan se, että vene käyttäytyy nätisti ja tässä on semmoisia ominaisuuksia, mitä tavallaan se sähkövene tuo, että esimerkiksi trimmi laskeutuu tiukassa kaarteessa automaattisesti alas. Joo. Ja ne tuo semmoisia turvaominaisuuksia, joka niin kuin suojaa sitten sitä käyttäjää virheiltä. No kun se kääntyy se moottori 90 astetta, niin onko se mahdollista niin kuin vahingossa kääntää? Se ei anna niin paljon kääntää sitä vauhdissa, eli sitten tietyn nopeuden alapuolella mahdollistaa sen. Mutta tosiaan niin kuin teho mahdollistaa sen, että esimerkiksi siinä mökkikäytössä niin hyvin pystyy vetämään donitsia tai vesisuksia, niin antaa siihen mukavan mahdollisuuden. Mulla ei ole paljon venekokemusta, mutta jotenkin tää tuntuu, että ei tää ole semmoista röykkyyttämistä kuin sellaisia veneitä, mitä mä oon ollut. Ne on ehkä vähän pienempiä, mutta varmaan se paino tuo myös. Paino ja pohjan suunnittelu, että se ottaa tavallaan, meillä on terävä keula, joka ottaa aallot vastaan ja sitten toisaalta kantava perä, joka tuo sitten siihen niin nopeutta ja sanotaan, pärjätään verraten pienellä kuitenkin niin kuin teholla ja saadaan ihan kiva nopeus. Joo. Mutta tuleeko toi ääni moottorista vai potkurista? Kyllä sekä että. Joo. Eli kyllä se siellä on tietysti siellä on vesipumppu, alennusvaihde ja sanotaan tässä vielä meidän tässä mallissa vielä tulee noissa niin seuraavissa malleissa siellä on noin kumit, että se pikkasen tulee hieman tuo niinku runkoon värinää. Se otetaan sieltä pois. No niin, tultiin nyt vähän pitää sadetta tähän kuvausten välissä, mutta voitaisiin tässä nyt puhua vähän tuosta hinnasta, niin mitäs tällainen sähkövene nyt sitten maksaa? Joo, no tämä meidän Picnic Cruiser tällä varustuksella silloin kun puhutaan, että on sähkökerämiset grillit, jääkaapit, pakastimet, stereot, kaikki kiva ja totta kai siinä hinnassa on navigaatiolaitteet, plotterit ynnä muut, niin hinta on silloin 93 800, joka on veroton hinta. Joo. Eli Suomessa puhutaan noin niin kuin reilun 100 000 euron laitteesta. Joo. Eli siis tuleeko siihen jotain veroa vielä? Alvi päälle. Joo. Okei. Okay. Siihen saa nyt sitten erilaisia varustuksia, niin kuin siellä hallillakin oli vähän niin kuin
kalastuskäyttöön tehty yksi ja oliko sitten työkäyttöön se? Kyllä. Se vähän varustelu vaikuttaa tietysti hintaan, mutta sanotaan, että suurin osa hinnasta koostuu akuista, Joo. moottorista. Eli niin kuin tavallaan tekniikka on toki vielä tällä hetkellä arvokasta ja muodostaa niin kuin suurimman osan sitten veneen kokonaishinnasta. Mutta sillä moottorillakaan ei ole niinku mitään sellaisia huoltokohteita siinä? Että... Ei, täysin huoltovapaa. Joo. Eli kokonaisuudessaan järjestelmä tosiaan 5000 tuntia on huoltoväli. Joo. Ja käytännössä ei ole niin kuin sinällään mitään kuluvia osia. Että meriolosuhteissa sinkit on semmoinen, mikä tulee vaihtaa aika ajoin, mutta muuta niin kuin peräöljyvaihtoja tai tämmöisiä ei ole ollenkaan. Eli täysin huoltovapaa ja siinä mielessä niin kuin huoleton käyttäjälle. Joo. Ja sitten jos nyt jostain syystä se moottori 10 vuoden päästä hajoaa, niin sen voisit vaihtaa uudempaan tai erilaiseen. Kyllä, totta kai. Ja on sitten tietysti huoltopalvelut, että aina tietysti etenkin Suomen kivikkoisilla vesillä, niin aina voi kaikkea tapahtua. Ja totta kai sitten se on suunniteltu sillä tavalla, että esimerkiksi peränvaihto on erittäin nopeaa ja helppoa. Joo. Että teillä on sitten huolto täällä Mikkelissä? Kyllä joo, että kotimaa huoletaan täältä tehtaalta käsin. Joo. No niin kuin sitä hinnasta tietysti sen verran, että niin kuin meidän amerikkalaiset ystävämme sanoo, it's relatively cheap. Okei. Okay. Eli suhteellisen halpa. Sanotaan, että me emme väitä, että se olisi halpa, mutta sillä saa paljon venettä. Joo. Ja tietysti saa semmoisia ominaisuuksia, mitä ei niin sanotusti perinteisissä polttomoottoriveneissä ole saatavilla. Että on tosiaan niin kuin bodyohjaus, täysin sähköinen ohjaus ja tosiaan nämä kaikki tämmöiset herkut, mitä niin kuin sähkö tuo mukanaan ja mitä ei tämän koko luokan veneissä tietysti on niin kuin saatavilla muissa. No onko tullut nyt sitten sellaisia uusia käyttökohteita, mitä ei niin kuin aikaisemmin polttomoottoriveneillä ole pystynyt tekemään, ja nyt kun tässä on tätä ketteryyttä ihan eri tavalla, niin onko tullut jotain semmoisia ihan uusia käyttäjiä? Niin kun sanotaan se työkäyttöpuoli, meillä on jo menossa Yhdysvaltoihin pari tämmöistä Harbor Master-mallia, eli niin kuin työkäyttöön tarkoitettu, ja se on selvästi semmoinen niin kuin nouseva, siltä odotetaan paljon sitä markkinalta, että se tietyllä tavalla tuo niin kuin semmoisessa kevyessä työkäytössä. Mitä se tarkoittaa se Harbor Master? Tavallaan niin kuin ihan siis niin kuin satamissa, satamakäyttöön, että siellä ohjataan laivoja satamaan, veneitä satamaan, tämän tyyppistä toimintaa viedään, tuodaan henkilökuntaa tai miehistöä ja vieraita ja tämän tyyppisessä käytössä. Et erityisesti niin sanotaan kuin Välimeren alue ja Karibian alue, tämän tyyppiset. Et meidän markkinathan on kansainväliset, kyllä ne niin kuin markkinat ovat maailmalla. Joo. No mikä on se teidän niin kuin todennäköisin kohderyhmä tai käyttäjä, joka tämmöisen ostaa? Kyllä jos ajatellaan yksityiskäyttöä, yksityishenkilöä, niin kyllä se silloin on tietyllä tavalla jo sähköautolla ajava perheellinen ihminen, mies, nainen jolla todennäköisesti on jo aurinkopaneelit katolla, ajattelee tietyllä tavalla vihreästi ja on valmis tavallaan ostamaan sähköveneen sen takia, että hän pystyy sen ostamaan. Joo. Siinä se kohderyhmä meille on. Joo. Mut jos nyt vielä niinku tällaisena yhteenvetona, niin mitkä on niinku ne sähköveneen tavallaan ongelmat verrattuna polttomoottorivene ja sitten mitkä ne edut on? Varmaan ne haasteet tietysti lähinnä liittyy rangeen. Joo. Että kyllä se niinku vielä, ja erityisesti silloin kun puhutaan liukunopeuksista, kovista nopeuksista. Ja siitä vielä nyt, eli jos mä nyt ymmärsin oikein, että jos venettä pidennetään metrillä, niin kulutus tuplaantuu. Rungon ominaiskulutus, kun puhutaan niin kuin yksirunkoisesta veneestä, niin käytännössä silloin tuplaantuu. Joo. Ja sen takia niin kuin pitää mahdollisimman pieni saada veneestä. Kyllä, jotta se on niin kuin itsessään niin kuin sen rungon ominaiskulutus olisi mahdollisimman pieni. Joo. Mutta sen ympärille se tavallaan rakentuu. Et sitten taas kun ajetaan tosiaan hiljaisia nopeuksia, tälleen kun ajetaan uistelunnopeudella, niin meidän kulutus on tosiaan semmoinen 0,7 kilowattia, että nythän niin kuin, tavallaan voidaan mennä niin kuin vuorokausi tämmöistä nopeutta. Okei. Eli se on niin kuin sen tavallaan hyvä ja huono puoli sähköveneilyssä. Joo. Mutta sitten ylivoimaisesti tietysti ne hyvät puolet,
toki niin kuin hiljainen verrattuna polttomoottoriin. Ja sitten tietysti ei tule pakokaasuja, niiden käryjä ja totta kai se ympäristöystävällisyys sitä kautta, ei mene öljy veteen, tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten meillä erityisesti se tietyllä tavalla se tuotannon ympäristöystävällisyys siinä mielessä ja sen lopputuotteen, jos ajatellaan sitä elinkaarta, että materiaalivalinnat, alumiini, roostamaton teräs, akut 100% kierrätettävissä, eli nämä niin kuin tavallaan luo niin kuin sen pohjan sille niin kuin valinnalle, että miksi sähkövene, miksi valkama. Ja sitten tietysti, jos me ajatellaan Picnic Cruiseria, niin kuin tuossa aikaisemmin jo katsottiin, meillä on sähkökerämistä grilliä, meillä on jääkaappia, pakastinta, stereot, kaikki tämmöiset tavallaan, mitä se sähkö sitten niin kuin mahdollistaa, ja joka sanotaan niin kuin tämän kokoluokan niin kuin mittaluokan veneessä on niin kuin perinteisissä polttomoottoriveneissä mahdottomia. Joo. Eli aika erilaista sitten kuitenkin. Kyllä se on aika erilaista, että se tietyllä tavalla, niin kuin jos ajatellaan sitä suomalaista kuluttajaa, suomalaista veneilijää, niin totta kai se vaatii tietyllä tavalla niin kuin uudenlaista oppimista, että se meillä niin kuin se ajatus sähköveneessä on niin kuin kuitenkin se, että ollaan perillä, kun otetaan köydet irti. Joo, kyllä. Ei ole pakko ajaa hirveän kauas, vaan voidaan niin kuin siinä nauttia lähivesistä ja tosiaan ajellaan hiljaisella nopeudella ja chillataan ja grillataan ja sitten ajetaan niin kuin suhteellisen kauaksi kuitenkin päästä nopeasti ja niin, käydä vaikka lounaalla ja vene on latauksessa sen aikaa ja sitten niin tullaan takaisin. Totta kai se on niin kuin erilaista veneilyä. Tavallaan tämä täysin sähköinen hallinta, että kun me puhutaan täyssähköveneistä, niin tarkoitetaan sitä tosiaan, että ruori, kaikki niin on kanväylä ohjattu, että se mahdollistaa asioita ja sitten tavallaan se mahdollistaa niitä päivityksiä tulevaisuudessa, että se on ehkä niin kuin iso asia myös niin kuin mikä huomioida, että me voidaan niin kuin sen takia, että kaikki niin kuin kontrollit on sähköisiä, niin me voidaan tosiaan tuoda vaikka sitten taivasankkuria tai niin kuin geofence-ominaisuuksia tai autopilotteja. Tavallaan, että se vie reittiä pitkin, mihin halutaan tämän tyyppisiä ominaisuuksia. Sitten niin pystytään tuomaan niitä verkon yli sitten niin kuin olemassa olevia veneisiin. Tämä oli mielenkiintoinen koeajo, mutta saaks mä vielä ajaa? Ehdottomasti, ole hyvä. Vaihdetaanko me paikkoja, niin ei muuta kuin asuu pohjaan. Metsä tästä vai sieltä? Voi mennä täältä. Kontrollit sen verran tosiaan sanon siis vaan, että se on niinku herkkä, että sun ei tarvitse tavallaan, nyt sä niinku ohjaat sitä, mutta se johtuu vaan siitä, että niinku, kun se on sähköinen, siis jos sä lasket irti, niin se menee sinne, siinä ei ole minkäänlaista tavallaan, niin kuin hydrauliohjauksessa on tavallaan se feedback, eli se menee just sinne. Ei sun tarvista ohjata, sitä voi vaan niinku, sä voit vaan ajaa. Okei. Ja kahva eteen, niin se on kaasu. Joo, paina vaan. Aika herkkä kyllä tää ohjaaminen. Vähän voit painaa trimmiä alas, niin se siitä napista, niin eka keula alas. Noin. Kauhean kovaa tää menee. Mitä noi merimerkit tarkoitti, noi vihreät? Niiden välistä, punaisen ja vihreän välistä. Se on niin kuin lateraaliviitotus, tarkoittaa niiden on latva vesille päin, eli tässä tapauksessa tänne Mikkeliin päin, että nyt punainen jää oikealle ja vihreä jää vasemmalle, sit kun tullaan toiseen suuntaan, niin tietysti toisinpäin, mutta sä voit rimmata ylöspäin, jos haluat, niin vähän keulaa, kun ollaan liukussa, niin miltä se tuntuu? Kyllä tää aika sellaista pehmeitä kyytiä, vaikka aika pieni vene, niin kumminkin. Ei ole sellaista hakkaamista niinku. Joo, kyllä se on rauhallinen ja niinku looginen. Siitä vaan. Kuinka tiukkaa täällä uskaltaa kääntää? Voi sillä vetää ihan kuinka tiukkaa tahansa, ei se siitä. Ei kaaduta? Ei. Oot sä varma? Joo. Okei.
Onpas jännittävää. No mut ehkä tää nyt riittää mun ajamiseksi, koska mä en nyt tiedä kummalta puolelta tuota punaista mun pitäisi nyt mennä. Ei oo ihan nää vesiliikennesäännöt ei oo hallussa. Mut katsotaan vielä tätä kääntymistä tälleen hitaasti. On kyllä ketterä vehe. Siis mä oon aina veneilys niinku inhonnut sitä, että kun tää on vähän sellaista liukumista, että ei ole niin tarkkaa tää ohjailu. Tai ei pysty ohjaamaan tätä venettä niin tarkasti kuin autoa. Aika nopeasti tää pysähtyykin. Kyllä. Sitten siinä on vielä regeneraatiokin, mutta niin Onko? on. Okei. Se tietysti sen hyöty on vähintään maltillinen. No mites tää peruuttaminen sitten, onko tää vaikea? Samalla tavalla se tosiaan käyttäytyy ja just jos pyörittää, laittaa ruorin linkkuun, Niin se... sitä pyörähtää, niin voi tehdä tavallaan tämmöisen niin sladituskäännöksen. Mut siis polttomoottoriveneillä ei voi tehdä tätä ollenkaan. Ei, polttomoottoriveneet kääntyy ehkä sen 30 astetta. Niin. Mut tää on ehkä vähän tottelee paremmin kuin semmonen perinteinen moottorivene. Taas trimmi alaspäin ja... Mistäs näitä nyt sit voi tilata? No, ainakin meidän nettisivulta ja totta kai saa soittaa ja mielellään tarjotaan koeajomahdollisuus. Suomen Mikkelissä näitä tehdään ja kyllä meiltä saa tilata että toimitetaankin. Joo, ja Valkama tulee sitten myös Electric Weekendiin ja siellä varmasti pääsee sitten myöskin kyytiin vähintään, jos ei koeajamaan, niin tulkaa ihmeessä katsoa sitten kokeilemaan, miltä se tuntuu. Ehdottomasti, nähdään siellä. Nähdään siellä. No mut hei, tää oli tällainen video tällä kertaa ja käykää kommentoimassa, että mitä tykkäsitte Valkaman sähköveneestä ja voisiko tää sopia teidän sähköveneeksi tai veneeksi Mökkisaareen tai mihin vaan kalastuskäyttöön. Ja jos ette vieläkään ole tilannut, niin käykääpä tilaamassa ja tykkäämässä videosta ja palataan seuraavalla jollain sähkövempele videolla. Bye bye!